Hieno päästä tutustumaan täällä Alajärvelläkin tehtaaseen avoimien ovien päivänä. Ja kyllä se tuntuu hienolta, että näkee kaikki nämä tapahtuvat vaiheet, jolla saadaan maailmanluokan tavaraa matkalle ihan ympäri maapalloa. Että tulee uskoa myös siihen omaan tekemiseen, että Suomessa tehdään maailmanluokan puutavaraa, niin oppia siihen, että miten kaikki vaiheet hiotaan viimeisen päälle, niin yritetään samaa tehdä myös tuolla maastohion puolella.